Hey Kaikile, Tervetula Sheilan Intianainen Ketion, Tanan Maten Teile Perinteinen Palakpani. Meillä tarvitsee raaka-aineet, 200 grammaa pinaattilehtiä, 1 desilitraa ruokakerma, 1 ruokalusikkaa rapsioin, 1 sipuli, 1 ruokalusikkaa inkivääriä, 2 iso valkosipulikynsiä, 1 viher chili, 1 teelusikkaa garam masala, 1 teelusikkaa suola, 1 teelusikkaa chili jauhetta, 1 teelusikkaa kurkuma, 1 teelusikka juustokumina, 1 ruokalusikka voita, 225 grammaa Arlan apetina paneer ja 2 ruokalusikka tomaattisose. Ensin uhtella pinaattilehtiä vedessä. Lisä pinaattilehdet runsaaseen kehuvaan veteen ja keitä 3 minuuttia. Nyt pinaattilehdet on kypsetty. Saada pinaatti sivillaan. Sillä ne kylmällä vedellä. Ne soseuta savusokeittimella tasaiseksi. Minä menen tekemään sipuli, inkivääri, valkosipuli ja viherchili tahnaksi. Nyt minä laitan pannun leidenin päälle. Kattila on kuumena. Minä laitan juokon voita, 1 ruokalusikka voita ja 1 ruokalusikka rapsioilla. Nyt minä lisään juokkoon juustokumina. Sitten minä laitan tämä inkivääri, sipuli, chili, tahna juokkoon. Tomate puuro on kullottu. Nyt minä lisätään kurkuma, chili jauhetta, garam masala ja suola. Sekoita hyvin ja haudutta 2 minuuttia. Täytyy laittaa medium flameille. Kaada pinaattisose joukkoon. Sevoksen kehua kansi päälle ja vadota. Nyt minä täytyy leikata paneer kutioksi. Nyt minä tarkistan maku. Jos tarvitsee, minä lisätän suola. Maku on hyvä. Ei tarvitse laittaa lisää suola. Nyt minä laitan paneer kutioita juokkoon. Ja hauduttaa pari minuuttia.
Nyt minä laitan kerman juokkoon. Ja haudutaan 3-4 minuuttia. Ja sekoita juuri. Nyt on valmis. Minä poistan liiden. Ja laitetaan. Nyt minä laitan vähän tuoretta paneer koristelemaan. On valmis intialainen perinteinen palak.